Tänään meidän roadtrip tulee vihdoin ja viimein, koskitrip tulee vihdoin ja viimein päätökseen. Ollaan saavuttu Mikon kanssa taas uusille mestoille testailemaan uusinta uutta koskea. Tää on semmonen paikka, missä Mikko jo ennen käynyt. Itse on pari kertaa käynyt täällä kokeilemassa ja täällä on aika paljon porukkaa. Tällä hetkellä viisi kalamiestä ja 4 autoa tuli vastaan tuossa tiellä. Ja kaikilla oli kalavehkät autossa. Tänne on istuttu kalaa varmaan ihan vasta, taimenta. Niin me ruvetaan keksiä joku oma taktiikka, millä me kalastetaan tavallaan sitä kalaa, mitä nämä ei kalasta, eli sitä luomua sieltä välistä. Tavoitteena tietenkin saada taas kerran iso taime. Eikö näin? Joo, tänne on tehty taikoja. Mikko on heittänyt ilolientä tonne vethen ja minä on tuota vähän kismettiä. Mä sanon niille kaloille, että kiss me, kiss my fly. Käykää ihmiset seuraa myös meitä tuota Instagramissa, löytyy KT Fly Fishing. Instagramista kaikki seuraa. Ja jättäkää ihmiset tälle videolle tykkäys. Nimittäin tähän tää kaikki sitten kruunautuu. Toivottavasti tää on sitten kruunausjaksokin, että 4 päivää on kalasteltu ja 4 jaksoa on tehty. Let's go. Nyt on tultu kerran tuolta puolesta välistä alas. Tuloksena pelkkää tämmöstä. Vettä on tosi vähän, niin kuin huomaat tuolla taustalta. Todella paljon kiviä näkyy ja meidän pitää lähteä mennä sinne ihan ylös, missä ne muutkin kalamiehet on, mutta ei oltaisi sinne hirveästi haluttu, just sen takia, jos siellä on muita. Kainuulaiset ei kalasta toisten kanssa. No ei vaan. Etittiin tuota rauhallisempia paikkoja, missä ei olisi ollut kalamiehiä niin paljon. Ja no, nyt löydettiin rauhallisempaa aluetta, mutta kala uupuu. Yöllä tähän voi nousta isoja kaloja. Pitää yöllä tulla tänne Mikon kanssa myskämään tuota striimereillä, mutta nyt päivällä me mennään vielä nymfeillä. Tai ilta nyt on, olisiko 7-8 kello. Lähdetään nyt tuonne ylös, tullaan sieltä alas, haetaan striimerivehkeet ja tullaan tänne alas. Takas tuota kalastamaan sitten striimereillä. Nyt ollaan kerran laskettu tämä yläpuoli puolivälille. Ihan tyhjä. Mulla tarttu vaan perät pohjaan ja sinne meni taas larvat. Tosi kivikkoista, niin täällä kun on vähän vähällä vesi, vaikka ei olekaan kovin vähän vettä, mutta tähän paikkaan vähän, niin koko ajan pääsee tommosiin isompiin kiveihin, kivien nurkkiin noi perhot kiinni ja saattaa sinne alle sujahtaa ja sit se on menoa. Pieniä tämmösiä harjuksia hyppii ilmaan. Sain 4 särkeä. Tai osa niistä oli jotenkin salakoita ja yksi oli särkiä. Se yksi pieni taime on nähty tänään. Se kävi mulla tuossa larvassa. Muutapa ei oo. Ei tapahtumia. Tuossa on pari poikkaa tai miestä, jompaa kumppaa. Tuossa on iskalla ja siellä joku taimen käy pinnassa, ne sitä yrittää ilmeisesti saada. Mä en tiedä, onko se harjus vai taime. Oltiin siellä toisella laavulla, me nähtiin, kun ne kalasti sitä ja täällä oltiin tässä ekalla laavulla ja nähtiin siitä se, että siinä kävi joku pinnassa ja sitä yritti. Ja nähtiin toiselta laavulta, kun ne heitteli sitä. Ja ne heittelee sitä vieläkin siellä. En tiedä. Hyvän näköistä on, mutta ei toimi. Mikon kanssa ollaan aika epätoivoisia. Ootellaan sitä streameriaikaa. Mennään syömään ja lähettää streamereitä sitten oma Simon pää. Streamer. Ei voi mitään. Meillä on kyllä ihan superhieno laavupaikka. Se on tuolla tämän suvannon toisella puolella. Aivan superhienon näköinen. Me lähdetään sinne tekemään nuotiota ja minä laitan peruna, soset tuota, laatikon lämpiämään ja Mikko laittaa maksalaatikot. Ai et. Kyllä kelepa. Kerrohan mitä joudut tekemään. Mitä? Kerrohan mitä joudut tekemään. Tää kuvaa kerrottu enemmän kuin 1000 saa. Ihan järkyttävä. Kovia puita, Mikko tuolla pieksää halakoja. Pitäisköhän minun tulla? Minä pieksi töissä. Mä olin 4 kuukautta Itä-Suomen yliopistolla Kiuas-hankkeessa.
siinä meidän piti aina lämmittää saunaa kiuasta. Sitten merkattiin niitä aina paperiin niitä määriä. Aina tietyn verran piti tehdä. Meidän piti punnita joka ikinen klapi, paljon se painaa. Kohta päähän tipahtaa. Jumala. Ei. Näyttää tosi turvalliselta. Onneksi ei kuvaa, että sulla saattaisi vakuutuksella. Nyt on ruoka syöty. Söi itse tosiaan. Semmosen valaamiseineksen mikonkin se. Ei me syöty yhdessä sitä kyllä. Me lähdetään takas Koskelle. Oli hyvää ruokka. Oli. Maksalaatikko. Sulla oli maksalaatikko. Minäpä vilautan teille, minkälaista vehjettä mulla on tonne lähössä nyt. Eikö tämä on Mikon vehje? Ajattelin, että jos joku on jaksanut katsoa kaikki 4 jaksoa, viimeisen jakson kunniaksi näytän teille ottivehke. En minä tiedä, onko tämä ottivehje. Ei tätä testattu vielä yhtä kertaa. Uusinta uutta herkku. Tuommoinen musta streameri. Mulla meni ne kaikki parhaat tossa parin reissun aikana. Ei sit oman pari uutta, mutta ne on vähän erilaisia kuin mitä ne, millä sain niitä kaloja. Johtuen siitä, että mulla vaihtui koukut. Mulla loppui koukut, mihin mä olin niitä sitoon. Mut joo, tossa jo hyppii jotain kaloja pinnassa ja rupee tuntumaan siltä, että nyt pitää päästä Koskelle. Niin me lähdetään sinne suuntaamaan. Mä otan GoPron messiin ja kameran reppuun ja kuvailen kaiken mahdollisen jännän, mitä sillä tapahtuu. Tällä hetkellä ei tapahtunut yhtään mitään jännää oikeastaan. Että aika tylsä päivä ollut. Muuta kuin, että mulla on ollut ihan super huono päivä. Siis koko ajan perhot puussa ja pohjassa ja kaikkea tämmöstä. Että voi voi. Juu. Tuppa äkkiä tänne. Haave. Viherniäriä. Viherniäriä. Tämmönen pikku hauki sieltä löytyy. Ihan pieni hauki. Jottain kuiten. Jep. Vihdoin ja viime tarttu se kala. Katoahan, tullaan sinne! Oho! On kyllä ihan niinku kirjalohta kahtosin nämä istarit. Ihan kauhean lihaavia. Se lähtee mulle ruokakalaksi. Siellä Mikko väsyttelee kansakalla. Mulla kasan lähti ylävirta. Ne näköjään tuli syönyt, on ne istuttanut. Siinä se on alla, en muuta kuin haavia alla. Onko se on isompi kuin mulla? Tämä on aika iso. Mulla oli kanssa... Tähän! Ei oo totta!
Et oo tosissaan siihen. Ei juu. Ei. Tuolla istuu tuota onnellinen mies tuolla kivikolla. Oi oi. Minä näin yhden kalan hyppäävän tossa tommosen kivimöllen toisella puolella. Se kävi pinnassa siinä. Mikko lähti pommittaa. Sitä itse pommittaa tällä hetkelläkin tuolla. Kala kävi tuolla noin pinnassa. Ja sen jälkeen minä tein yhden heiton tuohon. Pam, kala on kiinni. Sain ylös tosiaan todella jäätävän lihava istari. Ja sen jälkeen Mikko heittää heti peräheiton ja meillä oli niinku käytännössä yhtä aikaa ne kalat tuossa ja Mikolla vaan karkas se. Se ei vaan pysynyt kiinni. Me saatiin niinku vartin sisään 3 kalaa tapahtumaa tuossa äsken. Yksi vaan ylös. Tai no, yksi niistä ei käynyt koukussa, mikä kävi pinnassa, mutta kuitenkin. Tänne on istuttu tännän kulma taimenta, niin sen takia täältä löytyy tuommoista oikein lihavaa kirjolohimaista taimenta tällä hetkellä. Luonnontaimenet kyllä niinku puuttuu ihan täys. Joka on vähän harmi. Mutta tuota, ruokakalojahan noista istareista kyllä saa, että just tommosia mittakaloja niinku rasvaevää leikatuksi ovat, niin niistä saa hyviä ruokakaloja. Niitä voi vaikka savustaa tai vaikka loimuttaa tai vaikka mitä vaan, vaikka tehdä uunikalla tai mitä haluaa. Mikko tuolla itkee pikkusen, kun sillä karkas taas se kala. Eikö yhtään liitsi? Mikko vaihtaa liitsi, kun se on niin perus semmonen istaripero. Minä voin lainata. Katsotaan, mä lainaan Mikolle liitsiä, niin katsotaan saako se vielä tänne yhden kala. Katsotaan miten käy. Siellä se nyt vaihtaa sitä perhoa. Löytyy kuulemma joku erikoinen sinihoppe sinne siiman päähän. Katsotaan miten sille käy. Kyllä me on nyt saatu tältä päivältä aivan tarpeeksi. Mikko on yrittänyt niinku kaikki mahdolliset, että se saisi kalan tuolta. Eikä se ottanut enää uudelleen. Ei mikään. Minä karkkutin vielä yhden kalan tuossa alempana, mutta se ei ollut kauaa kiinni. Mä samalla kävelin eteenpäin ja se tarttui. Pari semmoista nykäystä edes oli siinä. Sitten yritettiin sitä kallaa, mikä oli tuolla hittassa virassa, mutta eipä sekkä sanonut mitään. Se kävi kyllä pinnassa kerran. Kävi. Täällä on hyvin kyllä kallaa tällä hetkellä, ihan näkee, mutta kun se on tänään istutettu, niin se on tosi hankala saada. Ja tuolla mun kalalla tuli semmoista ruskeaa pötköä suolesta, eli olisiko vielä rehut suolessakin tuolla, että voisiko siellä olla yksi syypää. Todennäköisesti. Tai sitten se oli kerännyt syö jotakin ötökkää. Täällä on tosi hyvät hatchingit ollut tänne. Rehua ehkä. Kello on 3, miehet on väsyneitä, miehet haluaa kotiin. Onneksi ennen kuin 100 kilometriä kotiin. Niin, 100 kilometriä, mutta minä ajan. Minä istun vieressä. Niin. Olisikin pikku tirsat ottaisi. Joo, minäkin voisin. Otahan pikku tirsat. Tätä mulle. Räättään pusikosta kumpiin. Joo. Ei enää sitä tälle päin. Ei. Mulla on ollut tosi huono päivä kyllä niinku. Perhot on ollut puussa ja kivissä ja joka paikassa. Sitten kuitenkin niin kuin vähän kruunattiin tuolla taimenella, mut ei ollut ihan se mitä lähdettiin kuitenkin hakemaan, että me lähdettiin hakemaan luomua. Isoa luomua. Ja sitten tulee istareja, mutta kyllähän se niitäkin pelastaa vähän päivää tässä se. Mut joo, katsellaan missä nähdään seuraavan kerran ja mitä tapahtuu ja missä, milloin, miten ja mitä me kalastetaan ja millä. Eikö näin? Kyllä. Me lähdetään kotiin kohti. Yeah.